Asteroidi ulkoavaruudesta lensi aurinkokuntaamme lokakuussa. Havaijilainen teleskooppi Panstarors tarkkaili sitä. Se paljastui oudosti sikarin muotoiseksi. Asteroidi sai nimen Oumuamua, joka tarkoittaa havaijin kielellä viestin viejää. Lähtitieteilijät haluavat nyt tarkistaa, onko asteroidissa merkkejä vieraasta sivilisaatiosta tai maan ulkopuolisesta älystä. Asteroidia tutkii loppuviikosta iso Greenbankin radioteleskooppi läntisessä Virginiassa Yhdysvalloissa kertoo T-Guardianöhtotpsuu.teguardian.comzien se 2017 DEC11 astronomer Stockhek, Interstellar, Body Forcing and Sofalientechnologie. Technology. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy Greenbankin radioteleskooppi saanapattua kohteesta signaalin, joka on suunnilleen matkapuhelimen lähetystehon luokkaa. Radioteleskooppi seuraa asteroidia keskiviikosta alkaen ainakin 10 tuntia. Merkkejä etsetään neljällä eri radiotajuudella. Asteroidista voisi löytyä esimerkiksi radiolähde, sanoo tähtitieteen professori Avilb HTTPS www.hs.fihakuhaulla -Avil Harvardin yliopistosta. Hän on mukana Breakthrough lysön hankkeessa joka etsii vieraan älyn merkkejä avaruudesta. Rouge Roughlisen hanke perustettiin 2015. Se etsii elämän merkkejä planeetoilta, joita on löydetty ja löydetään miljoonalta lähimmältä tähdeltä. Hanketta rahoittaa venäläinen miljardööri Juri Milner Ohtetpsu.hs.fihakuhaulla Kueri Juri Milner. On outoa, että ensimmäinen kappale, joka havaitsemme tulevan aurinkokuntamme ulkopuolelta, on tuon muotoinen, sanoo Löb. Jonkun kappaleen painovoima on sinkauttanut asteroidin tähtien väliseen avaruuteen. Tähtitieteilijät pystyivät päättelemään sen radasta, että se tuli aurinkokuntamme ulkopuolelta. Jos siinä on mitään keinotekoista, saamme siitä selvää. Melko varmasti se on tavallinen kappale, sanoi Lob lehden mukaan. Asteroidi syöksyi aurinkokuntaamme Lyran tähdistön suunnasta. Sen nopeus oli suurimmillaan yli 315 000 kilometriä tunnissa. Asteroidi löytyi, kun lähiavaruudesta etsittiin asteroideja, jotka olisivat mahdollisesti vaaraksi maapallolle. Oumuamuan muoto mietityttää tähtitieteilijöitä, samanlaista ei ole tavattu aurinkokunnassamme. Asteroidi vyöhykkeellä Marsin ja Jupiterin välissä on miljoonia kivikappaleita. Kaikkien muotoja ei tiedetä, Oumuamua ei ollut vaaraksi maapallolle. Se kulki lähimmillään noin 85 kertaa kauempana maasta kuin kuun ja maan etäisyys on. Maapallon ja kuun keskietäisyys on noin 384 000 kilometriä. Asteroidi on nyt kaksi kertaa niin kaukana maasta kuin aurinkoon eli noin 300 miljoonan kilometrin päässä. Oumuamua on 400 metriä pitkä ja väriltään tummanpunainen. Aurinkokuntamme ulkoreunoilla kiertävät kiviset kohteet ovat monesti punertavia. Märi johtuu hiilipohjaisista molekyyleistä. Asteroidi heijastaa noin 96 prosenttia valosta, joka osuu siihen. Koostumukseltaan se on melko varmasti kiveä ja jäätä. Vaikka signaalia maan ulkopuolisesta älystä ei saataisikaan, saa radioteleskoopilla lisää tietoa kohteesta. Vielä ei tiedetä, onko sillä vettä ja kaasuja. Lähellä aurinkoa tai muita tähtiä asteroidin aineet voisivat höyrystyä ja asteroidista tulisi komeetta. Jopa tuhat kunta avaruuden vierailijaa Suihki aurinkokunnassamme joka vuosi laskee tähtitieteilijä David J. Itten https.hs.fihakukuery David J. ryhmä Kalifornian yliopistossa Los Angelesissa. Niitä on kuitenkin vaikea havaita.